Tervetuloa Tuomaksen Musanurkan joulukalenteriin. Joka päivälle on minuutin uusi video uudesta soittimesta. Tämä tässä on irlantilainen säkkipilli. Vähän harvinaisempi soitin, siellä soitetaan irlantilaista kansanmusiikkia. Se saattaa olla ehkä tuttu Titanic-elokuvasta. Tämä ero kaikille ehkä tutusta säkkipillistä sillä tavalla, että tätä ei puhalta suulla ollenkaan, vaan tätä puhalletaan tämmöillä palkeilla, jolla täytetään tämä säkki, jolla sitten puristetaan ilmaa tähän melodiapilliin sekä näihin Borduna-putkiin sekä regulaattoreihin, josta se ääni sitten syntyy. Kyseessä on siis tuplalehdykkä soitin. Melodiaputkissa löytyy tämmöinen tuplalehdykkä, vähän samankaltainen kuin oboen lehdykkä. Ja samanlaiset löytyy sitten myöskin näistä regulaattoreista, semmoiset tuplalehdykät. Tämän kaltaisia soittimia tai tämmöisiä soittimia Suomessa on noin 10, ehkä vähän reilut. Tuomaksen musanurkkaa.